Millähän tän mustakoison sais kuriin? Tässä pitäisi siis kasvaa sipulia. Ja tos porkkanaa, tos sipulia. Tuolla palsternakkaa. Tuolla ties mitä muuta kuin tätä mustakoisoa. Olisiko hyviä ideoita, miten saadaan tää kuriin? Joku nopeasti kasvava kasvi, joka toukokuussa istutettaisiin ja kasvaisi äkkiä ja jättäisi nää jalkoihinsa, että ne kuolis niin kuin valon puutteeseen. Tästä on pakko pitää niin kuin useampi vuosi taukoa ja joku nurmi tähän, mitä sitten niittää tai leikkaa ruohonleikkurilla. Ei ole nuo laitteet ihan niin viimeisen päälle. Saatiin hevosen lannan seassa tosiaan tämmönen vitsaus tuosta lähihevostilalta. Maksettiin vielä siitä ilosta, että saatiin tämmönen ihana rikkakasvi tänne. Ai että. Ja helppohan se on ajatella, että olisi kitkenyt aiemmin, mutta se on vähän kuin on muutama lapsi, arkityö, yritys, tämmönen peltoharrastus, niin ei sitä ihan kaikkea aina kerkeä tekemään mitä haluaisi.